Yritys jää matkan varrelle ja TPS:lle aukeaa siitä kahdella yhtä vastaan hyökkäys jopa Kallio. Kallio edelleen Eronen laukoo, mutta laukoo takakulmasta ohi. Hyvin on TPS-kapteeni Tomi Kalliolla siinä kyllä malttia rakentaa tuo tilanne. Markus Nurmelle sitten Virtanen ei onnistu ottamaan luistimella haltuunsa ja Fleurille aukeaa puolittainen läpi ja jo paikka. Fleury laukoo ja Setänen torjuu siihen vaarallisen oloisesti siihen maalin edustalle keskisektorille, mutta hyvin TPS-puolustus on hereillä tilanteessa ja siivoaa tuonne irtokiekon. Elias Karvonen hyökkäyspään aloituksessa. Ja näin TPS-kiekko hyökkäyspäädyssä ja sieltä haetaan vanhanaikaista. Väyrynen kääntää ahnaasti maalin kulmalta, mutta ei saa kuitenkaan kiekkoa painettua. Maaliviivan yli, Reunanen uudestaan ja sitten siihen viereen Pikkaraiselle. Ilkka Heikkinen on tullut kentälle ja kova laukaus lähtee ja tolppa kolahtaa oikein kunnolla. Riipäri päätyy. Reunanen pistää siellä miehen kumoon ja sitten aukeaa Roni Ahoselle paikka ja siinä aukeaa myös maalitili tähän otteluun. Roni Ahonen iskee Lukon 1-0 johtoon. Samaan aikaan sitten Jiri Friberg siellä edelleen kentän pinnassa tuon kovan taklauksen jälkeen satuttaa hieman itseään, mutta Lukko iskee 4-4 vastaan pelin auki ja siitä Roni Ahonen 1-0. Suuntaan maalin takana. Uudestaan Virta. Sitten Heikkinen. Heikkinenkö laukoo? Laukoo ja laukoo kiekon yläpönttöön! Sitä ylivoimaa ei kauhean kauan tarvitse jauhaa. 24 sekuntia riittää 5-3 vastaan ja TPS tulee tässä ottelussa tasoihin ja samalla murtuu sitten tuo Lukon täydellinen alivoima tällä kaudella. Ilkka Heikkiselle siitä kauden 4. ylivoimamaali jo. Ja TPS tulee ottelussa tasoihin. Tämä on nähty tämän ja myös viime kauden aikana useasti. Heikkinen lataa ja kiekko aivan sinne ylähyllylle. Sitten puolestaan TPS vasta iskuun. Otto Nieminen tulee tuulispään lailla hyökkäysalueelle. Elias Karvonen on mukana, mutta Kähkönen torjuu ja Lukko heittää pitkään kiekkoon. TPS kolmonen rakentelee pientä paineen poikasta sinne. Lukko päätyy. Kova laukaus siihen tulee ja Niemisellä paikka, mutta tyhjästä maalista. Nieminen onnistuu sutaisemaan kiekon ohi maalin. Kallio pelaa Tallinderille. Uudestaan TPS-kapteeni kiekkoon, Tallinder. Sieltäkö lähtee laukaus? Kyllä lähtee perin, niin osuu sitten on virran paikka. Mutta ei saa kiekkoa maalia kohti. Petrus Palmu seuraava ampuja TPS-leiristä. Vielä ei tule lupaa ja Palmu kelaa uuden vauhdin. Näin tulee Palmu sinisen yli. Palmu vastaan Kähkönen. Rystyltä vähän vauhtia Palmu. Ja sitten vähän sortuu omaan näppäryyteensä Petrus Palmu tuossa tilanteessa. Sädättelee siellä kulmauksessa, ei saa lopulta edes laukausta aikaiseksi. Tiedän nyt sitten oikein, että mitä siinä Petrus Palmu yrittää, mutta Toni Koivisto onnistuessaan tämä peli päättyy siihen. Koivisto. Mitä tekee Koivisto? Pistää kiekon varmuudella yläkulmaan ja Lukko ottaa 2 pistettä. Oskari Setästä ottaa päähän. Toni Koivisto ratkaisee tänään Turussa ja Lukko ottaa kärkikamppailusta 1-2 vierasvoiton voittolaukauskilpailun jälkeen.